Korani on edennyt siis 20. toiseen jaksonsa, 60. jaksoon, joka käsittää Joonan suuran loppupuolen ja seuraavan 11. suuran huudin suuran alkuosan. Tämä jakso alkaa hyvin rohkaisevalla lupauksella. Niille, jotka tekevät hyvää, kuuluu paras palkinto ja vielä lisääkin. Mitä haluaisitte todeta arvoisat asiantuntijat Anas Hazar ja Jaakko tästä jaksosta. Tässä mä haluaisin tuoda esiin tämä jakeet 37-38. Juuri samat, niin, joista ei aion itsekin puhua. Että, että nä, näissähän viitataan toiseen, toiseen vaiheeseen tämmöisessä äh, haasteessa. Niin, äh, oli, oli, yksi suora, jossa mainittiin ensimmäisenä haasteena, että jos te ette usko niin tuokaa samanlaista. Sitten, sitten, tuli yksi viittaus siihen, että jos te ette usko tähän, niin tuokaa, niin tuokaa kymmenen samanlaista suoraa kuten siitä. Ja, ja anteeksi, tämä oli siis kolmas, kolmas vaihe, että jos, jos ette usko, niin tuokaa edes yksi, <laughs> yksi suora. jos miettää, että, että lyhyin suora on kolme, kolme jakeista siinä, suura, siinä Koranin lopussa, niin on, on ne, jotka ovat yrittäneet, mutta eivät ole pystyneet tuomaan samanlaista niistä arabeista, jotka olivat samaan aikaan, jotka olivat yhtä hyviä siinä arabeen kielessä, kuten, kuten kaikki muut arabian tota, profeetan aikaiset. Niin. Tämä on hyvin yleinen juuri islamilaisessa, islamilaisessa, polemiikissa ihan Koraniaista alkaen ja aivan nykypäivään asti, että, mm. että, että, kora, katsotaan, että Koranin tai profeetta Muhammedin se todellinen ihme oli juuri, juuri, sanallinen ihme, se, että hän tuo Korania, katsotaan, että Koranin Tyyli ja Koranissa oleva, oleva historiallinen tietämys ja, ja ylipäänsä koko Koranin sisältö on sellaisia, että niitä ihminen ei pysty jäljittelemään, joka tietysti ideaalisti samalla osoittaa, että, että Profetta Muhammed ei ole Koranin kirjoittaja, vaan sen tekstin täytyy olla jumalalta, jumalalta peräisin. Ja tämä on tosiaan niin ihan nykypäivinästi asti voimassa oleva asia, että välillä näkyy sekä se islamin vastaisia, yrityksiä, että on joskus on nähnyt tuolla netissä, että joku liikemies tarjoaa, tarjoaa, sitten 100 000 dollarin palkkion sille, joka pystyy sepittämään, sepittämään samanlaisen suuran kuin Korani, koska se okei, on kaksisuuntainen työ. Että sitten jos joku tekisi tällaisen asian, sitten se voisi sanoa, että no, tässä on, minä ihmisenä tein tämän, joten, joten, ei tuo teksti jumalallista ole. Ja sitten tietysti myöskin toisinpäin, että, että, että puolella kovin vahvasti korostetaan sitä, että, että Koranin Eri tasoilla ihmeellistä, niin että se, se on ihmisten kykyjen yläpuolella. Toiset korostaa sen muotoa, eli Koranin teksti, tekstissä on sellainen kauneus ja sellainen muoto, jota, jota, joka on ylittää ihmisen kyvyn. Jotkut on mainineet juuri tuon historiatuntemuksen, että kuinka profetta Muhammed olisi tiennyt, mitä Joosefille tapahtui aikoinaan. Kolmannet pyrkivät löytämään sieltä sitten tulevaisuusviittauksia, että katsotaan, että Korani, jos on aikoinaan 600-luvulla, ennustanut silloista tulevaisuutta, nykyistä menneisyyttä, tai että siellä on vielä yhä edelleen tästä eteenpäin tulevaisuuden kuvauksia, jotka tulevat sitten toteutumaan. Ja näiden katsotaan sitten todellakin, todellakin vahvistavan tämän, koranin Korani on Jumala. Mutta sen samassa yhteydessä ottaisin esille vielä toisen tähän Koranin asemaan liittyvän asian, joten tässä sanotaan, niin kuin monessa kohtaa Korania sanotaan, että, että tämä kirja on vahvistus sille, mikä oli ennen sitä. Eli Korani, Koranilla on myöskin hyvin vahva tunne siitä, että islam liittyy tällaiseen monoteististen uskontojen traditioon. Ja tietysti se ei tarkoita sitä, että Korani liittyy niin kuin kristinuskoon esimerkiksi sen nykymuodossa tai sen 600-luvun muodossa, vaan sen, siinä muodossa, miten muslimit katsovat, että mikä oli se alkuperäinen kristinusko, mikä oli se alkuperäinen juutalaisuus, joka on siis islamilaisen käsityksen mukaan ollut samaa kuin, kuin islam. Ja Koranin mukana tuoma islam tuo sitten se ei tuo niin kuin ikään kuin uutta uskontoa ihmiskunnalle siinä vaiheessa, vaan se palauttaa islamaisen näkemyksen mukaan sen vanhan siihen alkuperäiseen puhtaaseen muotoonsa. Ja tämä on toki semmoinen, että sitä voidaan käyttää paljon uskontodialogissakin hyväksi, että jo koraanit tunnustaa ne samankaltaisuudet, mitä näillä kolmella uskonnolla, uskonnolla on. Ja tietysti sitten kun mennään detaljeihin ja, ja keskustelemaan siitä, että onko se nykykristinuska sitten se alkuperäinen kristinuska, niin siinä toki törmätään sitten, sitten vähän niin kuin, eri viin mielipiteisiin, mutta se antaa kuitenkin se hyvän pohjan, jolta lähteä keskustelemaan. Haluaisin tuoda esiin vielä, vielä tuo ja 59 ja 60, missä viitataan sallittuun ja kiellettyyn. Ja tässä puhutaan Ajan, ajan, ihmisten kanssa, että, että, kuka sallii teille sanomaan, että, että tämä on sallittu, että tämä on kielletty, koska he ovat alkaneet kieltämään ja sallimaan oman mieli, mielimääräisesti. Ja että sallittu ja kielletty on Jumalan määräämä asia, että se ei ole... Se ei ole ihmisen. Eli minä en voi henkilönä tulla sanomaan, että tämä on kielletty, ellei minulla ole teksti, joka on Koranissa tai, tai oikeassa hadithissa, että tämä on nimenomaan kielletty. Eli se ei ole minun asia kieltää asiat, eikä sallia kielletty toisinpäin. Eli kompikaan ei ole oikea, vaan se on nimenomaan Jumalan käsissä sallia tai, tai kieltää jotakin asiaa. Muuten se on vain avoin, eli voit Voit tehdä tai ole tekemättä, riippuen siitä, mitä hyötyä se aiheuttaa ihmiselle tai ihmiskunnalle tai sinulle. Mutta kun, kun puhutaan, että tämä ruoka on kielletty tai tämä teko on kielletty, niin sitten pitää olla teksti, joka kieltää sitä. Ja jos on ollut kielletty ja nyt sanotaan, että, että se on sallittu, niin pitää olla myös se salliva teksti selkeänä siinä, joka sallii, sallii tämän. Asia. mutta kuka tai ketkä olivat horjuttaneet näitä ruokaan ja, ja ravintoon liittyviä määräyksiä tuolloin? Siihen, siinä puhutaan nimenomaan toi ihmisille kokonaisuudessaan, että tämä on, on, ihmiset ylipäätään. Eli siinä on saattanut olla aikaisempien kansallisemmissa kansoissa ne, jotka ovat viittaneet tähän tai alkaneet salimaan ja kieltämään ihmisille, koska ihmiset saattavat seurata heidän johtajiaan olkoon johtaja pappi tai joku johtaja muu, niin sitten hän alkaa määräilemään. Ja myös Arabian keskuudessa oli, oli niitä, jotka alkoivat sallimaan tiettyjä eläimiä ja rajamaan niitä käytöstä, että ainoastaan he, kuten viitattiin Karjan suurassa, Alain Aamin suurassa oli, oli viittaus näihin, näihin asioihin, että ne olivat määräneet, että tietyt eläimet ovat sallittuja, vain miespuolisille ja tietyt eläimet tietyistä asioista sai naiset syödä ja niin edelleen. Alkoivat keksimään tämän tyyppisiä myös ö, tähän viitataan. Ja tämä on jatkuva sääntö vielä tähän päivään asti, että, että ö, nyt jo oppinut ei voi tulla sanomaan, että tämä on salittu ja tämä on kirjoittu ilman, että hänellä on teksti ö, todistaen sitä, että tämä on nimenomaan sitä. Siinä ihan kymmenen suuren lopussa on toiseksi viimeinen jaa, joka kannattaa myöskin nostaa esille, koska sehän, siinä, siinä, käsketään ensin, se alkaa tällä sano käskyllä, eli siinä sitten profeetta Muhammedin puhuu niin kuin ikään kuin ensimmäisessä persoonassa, että käsketään, käsketään, puhumaan. Siinä korostetaan sitä, että Jumala on lähettänyt totuuden, ja sitten se, joka ottaa tämän johdotuksen vastaan, ottaa sen omaksi edukseen, joka taas torjuu sen tai harhautuu, niin hän kärsii siitä sitten sen oman tappionsa. Ja tämä on aika keskeinen islamilaiselle ajattelutavalla, että, että islamissa on kautta aikojen ajateltu niin, että islamin kääntyminen on ihmisen oma asia. Siis ei ole sellaista niin ikään kuin lähetyskäskyä muslimeille, että muslimeille täytyy käännyttää ihmisiä, eikä sitten sitä ajatusta, että pitää pakottaa ihminen kääntymään. Että musta niin kuin sitä islamilaisesta voisi ehkä, ehkä luonnehtia niin, että on ihmisen oma, oma etu kääntyä islamina. Ja jos olette niin hölmöjä, että ette käänny, niin sehän on teidän asianne. Asianne, että toki viisasta olisi kääntyä, mutta, mutta sitä ei koskaan ole lähdetty niin kuin painostamaan siihen kääntymiseen. Ja tämä on yhä edelleen, nykyään kun sen puhutaan tässä islamofobissa keskustelussa siitä, että islam tulee ja vallottaa kaiken ja kaikki pakko käännytetään islamiin, niin se osoittaa aika vahvasti sen, että tällaista ei oikeastaan tunne sitä islamin perusidea, joka on juuri se, että muslimit ovat, ne ovat oikeassa islamin kannalta, mm. niin kuin tietysti kaikki uskonnon edustajat ovat oman uskontonsa kannalta oikeassa. Jos joku nyt on väärässä, niin se on, se on niin kuin hänen asiansa, että ei, että siinä sitten mä oletan, että muslimi ehkä tuntee niin kuin, Myötä tuntui, että voi rakko, kun ei ole tuota jos ei ole ymmärtänyt, tai sitten, sitten voi tuntea ärtymystäkin siitä, mutta silloin on taas se että käsky, että kääntykää näistä pois, että, että, jättäkää heidät sitten siihen omaan rauhansa. näin on sitten myöskin historia on osoittanut, että kun islamin valta on levinnyt, niin juuri nämä hyvä, varsinkin nämä hyväksytyt uskonnot juutalaisuus ja kristinusko, niin nehän on kaikki eläneet sillä islamin vallan sisällä niin kuin oloissa, jotka varsinkin historian aikana on ollut usein paremmat kuin muiden uskontovähemmistöjen olot, jossain muualla, kuten esimerkiksi juutalaisten olot Euroopassa. Yksi erikoisuus haluaisin tuoda tässä on Jaja 92, joka puhuu Faraon kehon pelastumisesta, että, että Farao kuolee hukkuneena, Moseksen Farao siis nimenomaan, niin, ää, ja siinä Jumala lupaa, lupaa, että hänen ruumis pelastuu tähän päivän saakka, niin, että, että, se, että se jää, jää jälkipolville merkkinä. Mikä niistä faraoista, jotka ovat mumioina, niin minä en osaa sanoa, mutta joku niistä on. <laughs> joku niistä mumioista on tämä, mitä tässä tarkoitetaan. <laughs> jo. niin, niin. Jot jotkut tieteilijät, jotka ovat egyptilä, Egypti Egypti <laughs> egyptologian osaajat, niin voivat sanoa tarkemmin, mutta mutta se on joku näistä. Hyvä, kiitoksia. Niille, jotka tekevät hyvää, kuuluu paras palkinto ja vielä lisääkin. Puute ja nöyryytys eivät kohtaa heitä. He saavat asua paratiisissa ikuisesti. Ne, jotka tekevät pahoja tekoja, saavat pahuuttaan vastaavan palkan. Nöyryytys ottaa heidät valtaansa, eikä kukaan suojele heitä Jumalalta. Heidän kasvonsa synkistyvät kuin yön palaset olisivat laskeutuneet peittämään niitä. He joutuvat ikuisiksi ajoiksi tuleen. Sinä päivänä, jona me kokoamme heidät, me sanomme niille, jotka asettivat muita Jumalan rinnalle: Pysykää paikoillanne, te ja epäjumalanne. Sitten me erotamme heidät toisistaan, ja heidän epäjumalansa sanovat, että te meitä palvoneet. Jumala riittää todistajaksi meidän välillämme. Emme me piitanneet teidän palvonnasta. Silloin jokainen sielu saa tuta, mitä on aiemmin tehnyt. Uskottomat viedään takaisin Jumalan, heidän oikean Isäntänsä luo, ja se, mitä he ovat valheellisesti sepittäneet, katoaa heiltä. Sano, kuka antaa teille ruokaa taivaasta ja maasta? Tai kenen vallassa on teidän kuulonne ja näkönne? Kuka tuo kuolleesta esiin elävän ja elävästä kuolleen? Kuka päättää asioista? Tähän he vastaavat. Jumala, sano siis, ettekö te sitten pelkää häntä? Hän on teidän Jumalanne, teidän tosi Herranne, ja mitäpä muuta totuuden jälkeen on kuin harhaannusta. Kuinka te annatte kääntää itsenne pois? Näin käy toteen herrasi sana siitä, että syntiset eivät usko. Sano, onko joku teidän epäjumalistanne luonut alussa ja sitten uudistanut luomistyönsä? Sano, Jumala on luonut alussa ja hän uudistaa luomistyönsä. Kuinka teitä voidaankin johtaa valheella näin harhaan? Sano, voiko joku epäjumalistanne johdattaa totuuteen? Sano, Jumala johdattaa totuuteen. Kumpaa on parempi seurata, sitäkö, joka itse johdattaa totuuteen, vaiko sitä, joka ei kulje oikealla tiellä, ellei häntä itseään johdateta? Mikä teitä vaivaa? Kuinka te oikein päättelette? Useimmat heistä seuraavat vain luulojaan, mutta luulo ei auta totuutta vastaan. Jumala tietää, mitä he tekevät. Ei tätä Korania ole sepitetty valheellisesti ilman Jumalan käskyä, vaan se on maailman Herralta tullut vahvistus sille, mikä oli ennen sitä, ja selvitys kirjalle, jota ei voi epäillä. Vai sanovatko he? Hän on sepittänyt sen. Sano, tuokaa siis yksi, samanlainen suura, ja kutsukaa avuksenne, kenet voitte Jumalaa lukunottamatta, jos kerran puhutte totta. Ei, he vain kieltävät sen, mitä eivät pysty käsittämään, ja minkä selitystä he eivät ole saaneet. Näin kielsivät myös ne, jotka olivat ennen heitä, mutta katso, kuinka väärintekijöiden on käynyt. Toiset heistä uskovat siihen, toiset eivät. Herrasi tuntee parhaiten pahantekijät. Jos he kieltävät sinut, sano: Minä vastaan teoistani ja te omistanne. Te ette ole vastuussa siitä, mitä minä teen, enkä minä siitä, mitä te teette. Jotkut heistä kyllä kuuntelevat sinua, mutta saisitko sinä kuulot kuulemaan, vaikka he eivät ymmärrä? Jotkut heistä katsovat sinuun. Sinäkö voisit johdattaa sokeita, vaikka he eivät näe? Ei Jumala tee ihmisille vääryyttä, vaan he tekevät sitä itselleen. Kun hän kokoaa heidät, on kuin olisi kulunut vain hetki päivästä ja he tuntevat toinen toisensa. Ne, jotka eivät uskoneet kohtaavansa Jumalaa eivätkä kulkeneet oikealla tiellä, joutuvat perikatoon. Me joko annamme sinun nähdä osan siitä, millä heitä on uhattu, tai otamme sinut luoksemme. Meidän luoksemme heidän on palattava, ja silloin Jumala todistaa siitä, mitä he ovat tehneet. Jokainen kansa saa lähettiläänsä, ja kun heidän lähettiläänsä tulee, heidän kiistansa ratkaistaan oikeudenmukaisesti, eikä kenellekään tehdä vääryyttä. He sanovat, kertokaa milloin tämä käy toteen, jos puhutte totta. Sano, en minä voi haitata tai hyödyttää itse itseäni, vaan kaikki tapahtuu niin kuin Jumala tahtoo. Jokaisella kansalla on määräaikansa, ja kun heidän aikansa koittaa, eivät he voi viivyttää, eivätkä kiirehtiä sitä hetkeäkään. Sano, mitä ajattelette, kun hänen rangaistuksensa kohtaa ihmisiä yöllä tai päivällä, minkä verran syntiset sitä haluavat enää silloin kiirehtiä? Silloinko, kun se teitä kohtaa, te uskotte siihen? Nytkö jo? Mutta tehän sitä kiirehditte. Silloin väärintekijöille sanotaan, maistakaa iäistä rangaistusta. Eikö teitä palkitakin vain ansionne mukaan? He haluavat sinun kertovan, onko se totta. Sano, kyllä on, kautta herrani se on totta, ettekä te voisi sitä välttää. Vaikka pahaa tehneellä sielulla olisi kaikki mitä maassa on, se olisi silti valmis lunastamaan itsensä vapaaksi kaikella sillä. Sisimmissään he katuvat, kun he näkevät rangaistuksen ja heidän kiistansa ratkaistaan oikeudenmukaisesti, eikä kenellekään tehdä vääryyttä. Eikö Jumalalle kuulukin kaikki, mitä on taivaassa ja maassa? Eikö Jumalan lupaus olekin tosi? Mutta useimmat heistä ovat tietämättömiä. Hän herättää henkiin ja hän antaa kuolla ja hänen luokseen on teidän palattava. Ihmiset, Teille on tullut herraltanne varoitus, parannus sille, mitä te mielessänne haudotte, ja johdatus ja armo uskoville. Sano, Jumalan armosta ja laupeudesta he iloitkoot. Se on parempi kuin se, mitä he kokoavat. Sano, mitä arvelette siitä, että Jumala on antanut teille ravintoa, mutta te julistatte osan siitä kielletyksi ja osan sallituksi? Sano, onko Jumala antanut teille tähän luvan vai sepitättekö te Jumalasta valheita? Mitä kuvittelevat ylösnousemuksen päivästä ne, jotka sepittävät Jumalasta valheita? Jumala on armollinen ihmisille, mutta useimmat heistä eivät ole kiitollisia. Mitä teetkin ja mitä luetkin Koraanista ja mitä te teettekin, olemme todistajianne, kun ryhdytte puuhaanne. Herraltasi ei jää huomaamatta pölyhiukkanenkaan maassa tai taivaassa tai mikään sitä suurempi tai pienempi. Kaikki on selkeässä kirjassa. Ei Jumalan suojattien tarvitse pelätä, eivätkä ne tule onnettomiksi, jotka uskovat ja pelkäävät Jumalaa. He saavat ilosanoman tässä ja tuonpuoleisessa elämässä. Jumalan sanoja ei voi muuttaa. Tämä on suurin voitto. Älä anna heidän puheidensa surettaa itseäsi. Kaikki kunnia kuuluu Jumalalle. Hän on kuuleva, tietävä eivätkö Jumalalle kuulukin kaikki, jotka ovat taivaassa tai maassa, ja ne, joita he kutsuvat hänen lisäkseen. He noudattavat vain omia luulojaan ja arvailevat. Hän on asettanut teille yön levoksi ja päivän valoisaksi ajaksi. Siinä on riittämiin merkkejä ihmisille, jotka kuuntelevat. He sanovat, Jumala on valinnut itselleen lapsen. Ylistetty olkoon hän, hän on kaiken yläpuolella ja hänelle kuuluu kaikki mitä on taivaassa ja maassa. Ei teillä ole oikeutta väittää näin. Puhutteko te Jumalasta sellaista, mitä ette tiedä? Sano, ne, jotka sepittävät valheita Jumalasta, eivät menesty. He saavat nauttia hetken tästä maailmasta, sitten heidän on palattava luoksemme ja me annamme heidän maistaa ankaraa rangaistusta, koska he eivät uskoneet. Lue heille kertomus Noasta, joka sanoi kansalleen: Kansani, jos teille on käynyt raskaaksi se, että olen teidän joukossanne ja muistutan teitä Jumalan merkeistä, mutta minä luotan Jumalaan, päättäkää yhdessä epäjumalienne kanssa, mitä aiotte tehdä, ettei asia painaisi teitä. Tulkaa sitten kertomaan minulle, mitä olette päättäneet, älkääkä antako minun odottaa. Jos te käännytte pois, tietäkää, että minä en ole pyytänyt teiltä palkkaa yksin Jumalan asiana on palkita minut. Minun on käsketty alistua hänelle. He kielsivät hänet, mutta me pelastimme hänet ja hänen kanssaan olevat laivaan. Annoimme heidän perjän maan ja hukutimme ne, jotka kielsivät merkkimme. Katso, millainen oli varoitettujen loppu. Hänen jälkeensä me lähetimme lähettiläitä viemään kansoilleen selkeät todisteet, mutta ihmiset eivät uskoneet, koska he olivat aiemminkin kieltäneet näin me sinetöimme syntisten sydämen. Heidän jälkeensä me lähetimme Mooseksen ja Aaronin viemään merkkimme Faaraolle ja hänen ylimyksilleen, jotka pöyhkeilivät ja olivat syntisiä. Kun heille tuli totuus meidän luotamme, he sanoivat, tämähän on selvästi taikuutta. Silloin Mooses sanoi, sanotteko te, kun totuus tulee teidän luoksenne, onko tämä taikuutta? Mutta taikurit eivät menesty. He vastasivat, Oletko tullut käännyttämään meidät pois siitä, mitä olemme nähneet isiemme noudattavan, niin että te saisitte mahdin maassa? Mutta me emme usko teitä kahta. Faarao sanoi, tuokaa kaikki viisaat taikurit tänne. Kun taikurit saapuivat, Mooses sanoi heille, näyttäkää nyt, mitä aiotte näyttää. Kun he näyttivät temppunsa, Mooses sanoi, se, mitä te teitte, on taikuutta ja Jumala tekee sen tyhjäksi. Jumala ei anna turmeluksen menestyä. Jumala saattaa sanoillaan totuuden käymään toteen, vaikka syntiset eivät siitä pidäkään. Moosekseen uskoi vain osa hänen omasta kansastaan, sillä he pelkäsivät, että Faarao ja hänen ylimyksensä asettaisivat heidät koettelemuksiin. Olihan Faarao maan hallitsija ja röyhkeä teoissaan. Mooses sanoi, kansani, jos te uskotte Jumalaan, luottakaa myös häneen, jos alistutte hänelle. He vastasivat, me luotamme Jumalaan. Herramme, älä jätä meitä kiusaukseksi pahantekijöille, vaan pelasta meidät armollasi uskottomalta kansalta. Silloin me annoimme ilmoituksen Moosekselle ja hänen veljelleen. Rakentakaa itsellenne taloja Egyptissä, tehkää niistä rukouspaikkanne ja pitäkää rukouksenne. Julista ilosanomaa uskoville. Mooses sanoi, Herramme, sinä olet antanut Faaraolle ja hänen ylimyksilleen loistoa ja omaisuutta tässä maailmassa, Herramme, jotta he eksyttäisivät ihmisiä sinun tieltäsi. Herramme, pyyhi heidän omaisuutensa pois ja koveta heidän sydämensä niin, että he eivät usko ennen kuin näkevät tuskallisen rangaistuksen. Jumala vastasi, sinun ja veljesi rukous on kuultu, olkaa rehellisiä, älkääkä seuratko tietämättömien tietä. Me johdatimme israelilaiset meren yli, ja Faarao joukkoineen seurasi heitä vääryytensä ja vihamielisyytensä takia, kunnes jäi aaltojen alle. Silloin hän sanoi, Minä uskon, ettei ole muuta Jumalaa kuin se, johon israelilaiset uskovat, ja minäkin alistun hänelle. Nytkö? Mutta sinähän olit aiemmin tottelematon ja turmion tekijä. Tänään me pelastamme sinun ruumiisi, jotta olisit merkki niille, jotka tulevat sinun jälkeesi. Mutta monet ihmiset eivät piittaa meidän merkeistämme. Me asutimme israelilaiset asumaan lupauksemme mukaan ja ruokimme heitä kaikilla hyvällä, mutta he alkoivat kiistellä saatuaan tietää. Jumala ratkaisee heidän kiistansa ylösnousemuksen päivänä. Jos epäilet sitä, mitä olemme sinulle lähettäneet, kysy niiltä, jotka ovat lukeneet ennen sinua kirjaa. Sinä olet saanut totuuden herraltasi. Älä siis epäile. Älä kuulu niihin, jotka kieltävät Jumalan merkit, ettet joutuisi perikatoon. Ne, joiden kohdalla käy toteen herrasi sana, eivät uskoisi, vaikka heille esitettäisiin kaikki merkit, ennen kuin he näkevät omin silmin tuskallisen rangaistuksen. Miksi kaupunkien asukkaat eivät uskoneet? Olisihan heidän uskonsa hyödyttänyt heitä. Vain Joonan kansa uskoi, ja me päästimme heidät häpeällisestä rangaistuksesta tässä maailmassa ja annoimme heidän nauttia jonkin aikaa. Mutta jos herrasi niin tahtoisi, uskoisi jokainen, joka on maassa, joka ainoa. Voitko sinä pakottaa ihmiset uskomaan vastoin tahtoaan? Ei yksikään sielu voi uskoa kuin Jumalan luvalla. Hän asettaa vihansa niiden päälle, jotka eivät ymmärrä. Sano, katsokaa kaikkea taivaassa ja maassa. Mutta merkit ja varoitukset eivät hyödytä sellaista kansaa, joka ei usko. Onko heillä muuta odotettavanaan kuin samanlainen rangaistus kuin se, joka kohtasi aikaisempia ihmisiä? Sano, odottakaa. Minä odotan teidän kanssanne. Lopulta me pelastamme lähettiläämme ja ne, jotka uskovat. Meidän velvollisuutemme on pelastaa uskovaiset. Sano, ihmiset. Jos ette ole selvillä uskonnostani, tietäkää, että minä en palvon niitä, joita te palvotte Jumalan lisäksi, vaan ainoastaan Jumalaa, joka ottaa teidät luokseen. Minun on käsketty uskoa. Minulle on myös annettu käsky. Pysy uskossasi haniffina, äläkä ole monijumalainen. Älä rukoile Jumalan lisäksi sellaisia, jotka eivät voi sinua auttaa eivätkä vahingoittaa. Jos niin teet, olet pahan tekijä. Jos Jumala antaa onnettomuuden kohdata sinua, ei kukaan muu voi sitä poistaa. Ja jos hän tahtoo sinulle hyvää, ei hänen armoaan voi kukaan estää. Hän antaa armonsa kohdata, ketä palvelijoistaan tahtoo. Hän on anteeksi antavainen, armelias. Sano, ihmiset, Herranne on lähettänyt teille totuuden. Joka ottaa johdatuksen vastaan, tekee niin omaksi edukseen, ja joka harhautuu, tekee niin omaksi vahingokseen. En minä ole teistä vastuussa. Noudata sitä, mitä sinulle on ilmoitettu, ja odota kärsivällisesti, kunnes Jumala tuomitsee teidän kiistanne. Hän on paras tuomitsija. 11. Huudin suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. A. L. R. Tämä on kirja, jonka jakeet on vahvistettu ja jotka viisas tietävä on selittänyt. Älkää palvoko muita kuin Jumalaa. Hän on lähettänyt minut varoittamaan ja tuomaan ilosanomaa. Pyytäkää anteeksi Herraltanne ja kääntykää sitten katuvina hänen puoleensa, niin hän antaa teille hyvän elatuksen määrätyksi ajaksi ja hän antaa vauraille heidän vaurautensa. Jos te käännytte pois, Pelkään teidän puolestanne suuren päivän rangaistusta. Jumalan luokset teidän täytyy palata. Hän on kaikkivaltias. Ihmiset käärivät rintansa vaatteen peittoon kätkeytyäkseen häneltä, mutta hän tietää, mitä he salaavat ja mitä tuovat julki, kun he kääriytyvät vaatteeseen. Hän tietää, mitä ihmisen mielessä liikkuu.